lemon juice and salt. Joo. Joo. Suolaa ja sitruunan mehua tuohon pihviin, mikä oli marinaadina. Siinä toimii oikein hyvin. Tuo pihvi maistuu tosi hyvälle ja tämä kastike, your sauce on the top, is very tasty. I like it very much. Eli kastike maistuu tosi hyvälle ja pihvikin on paistettu ihan jees. Annoksen ulkonäkö nyt ei ole sillä ehkä semmonen, että mua niin jotenkin hivelis. Ja sitten tää on kylmää, se on huono asia. Mutta positiivista täällä on nyt niitä tomaattiviipaleita, mistä puhuttiin, niin niihin on kuitenkin pantu vähän maustetta. Että aina kannattaa, jos panee raakanakin jotain, niin pikkusen maustaa. Pihvi's steak is quite good and your sauce is good. The rest of is cold and little bit too much and so on. Yes, thank you. Niin sä sanoit sille, kun käytiin tuossa matkavarrella, niin sanoit, että toivottavasti maistuu paremmalle, mitä näyttää. You said that I hope it tastes better than looks. Yeah, it's always good that you name your portion and this linnunpesä was very good. Ei se oli linnun koti. Linnun koti.